Tässä videossa käyn lyhyesti läpi kirkkovuoden keskeisimpiä pyhiä ja niitä liturgisia värejä, jotka vaihtelevat kirkkovuoden mukaisesti. Tästä kuviosta nyt ei se ihan matemaattisen tarkkaa ole, mutta jonkinlaisen kuvan saa siitä, mitä kaikkea kirkkovuoteen sisältyy ja miten eri liturgiset värit siellä vaihtelevat. Kirkkovuosihan alkaa adventista, eli ne on ne 4 sunnuntaita, joiden aikana sytytetään kynttilöitä ja valmistaudutaan joulun saapumiseen. Adventin liturginen väri on violetti, mikä kertoo siitä, että kyse on paaston ajasta, vaikka eihän se siltä kyllä aina tunnu ja näytä, että ennen joulua paastotaan. Joulupäivänä juhlimme sitä, että Jumalan poika syntyi ihmiseksi tänne maailmaan meitä pelastamaan. Joulun liturginen väri on valkoinen, joka kertoo ilosta, valosta, pyhyydestä, vanhurskaudesta. Ja yleensäkin, että kun liturginen väri on valkoinen kirkkovuodessa, niin silloin tiedetään, että on kyseessä tämmöinen suuri Kristusjuhla. Joulupäivästä alkaa joulujakso, johon kuuluu muun muassa Tapanin päivä ja Uusivuosi. Ja joulujakson sitten päättää loppiainen, jolloin luetaan Raamatun kertomusta siitä, kuinka itäisen maan viisaat miehet tulivat tervehtimään Kristuslasta ja antamaan hänelle lahjoja. Loppiaisen jälkeen on muutamia semmoisia pienempiä sunnuntaita, mutta seuraava merkittävä on pääsiäispaaston alkaminen tuhkakeskiviikkona. Tässä kuvassa näytetään, kuinka tuhkakeskiviikon messussa voi joskus halutessansa ottaa otsaan tuollaisen tuhkalla tehdyn ristin kuvana katumuksesta ja paaston alkamisesta. Pääsiäispaasto kestää 40 päivää plus sunnuntait päälle. Siellä sitten loppua kohdi ihan se viimeinen hiljainen viikko alkaa palmusunnuntaista, jolloin siis Jeesus ratsasti aasilla Jerusalemiin pääsiäisjuhlia varten. Hänet vastaanotettiin innokkaasti hoosiannaa laulaen ja laitettiin vaatetta hänen eteensä ja heiluteltiin palmunoksia, mutta niin kuin tiedetään, niin se väkijoukon mieliala siitä muuttui hyvin nopeastikin. Hiljaisen viikon torstaina on silloin oma nimi kiirastorstai. Silloin Jeesus nautti viimeisen aterian opetuslastensa kanssa ja sen aterian aikana hän asetti ehtoollisen. Aterian jälkeen hän sitten lähti rukoilemaan ja sieltä hänet otettiin kiinni ja vietiin kuulusteltavaksi ja tuomittavaksi. Kirkkovuoden ainoa päivä, jolloin liturginen väri on musta, on pitkä perjantai. Musta tarkoittaa, niin kuin arvata saattaa, surua ja ilon ja valon puutetta noin niin kuin yleisestikin. Pitkä perjantaita vietetään sen muistoksi, kun Jeesus kuoli ristillä meidän syntiemme takia. Onneksi se ei kuitenkaan loppunut siihen, vaan koitti pääsiäisaamu, jolloin löydettiin tyhjä hauta. Jeesus oli noussut kuolleista, oli voittanut kuoleman vallan. Niin sitä sitten pääsiäisenä julistetaan ja sitä juhlitaan ja oikeastaan jokainen sunnuntai on pieni pääsiäinen kristityille. Pääsiäisen jälkeen Jeesus sitten hengasi opetuslastensa kanssa aina helatorstaihin asti. Silloin hän antoi kaste- ja lähetyskäskyn ja nousi taivaaseen takaisin. Sitä seuraa helluntai, joka yleensä meillä ajoittuu tuonne loppukevääseen alkukesään. Helluntai liturginen väri on punainen, se on pyhän hengen väri, mutta sitten myös todistamisen ja kristittyjen marttyyrien väri, eli viittaa myös sellaiseen verenpunaiseen. Helluntaina pyhä henki laskeutui maan päälle ja silloin myös syntyi seurakunta. Helluntaista alkaa kirkkovuoden pisin yhtenäinen jakso, helluntai-jakso, jonka liturginen väri on yleisesti ottaen vihreä. Se on toivon
kasvun, uuden elämän väri. Helluntai-jakson pyhät, niitä on lukuisia. Ne käsittelevät erinäisiä kristittynä elämiseen ja uskoon liittyviä aiheita. Siellä on sitten erinäisiä juhlapyhiä, joilla on oma liturginen värinsä, muun muassa juhannus, jota vietetään 6 kuukautta ennen joulua. Kristilliseen juhannuksen viettoon ei kuulu se kokon polttaminen, vaan silloin itse asiassa juhlitaan ja muistetaan Johannes Kastajaa, joka oli Jeesukselle tienraivaajana. Hän kehotti ihmisiä katumaan ja ottamaan kasteen, tekemään parannuksen ja valmistautumaan vapahtajan tuloon. Siellä vietetään myös Mikkelin päivää, lasten ja enkelien päivää. Eli muistetaan kaikkea siitä, mitä enkelit tekee, luetaan heihin liittyviä raamatun kohtia ja toisaalta myös luetaan siitä, kuinka lapsilla on erityisasema ja toisaalta myös esimerkillinen asema meille kristityille taivasten valtakunnassa. Syksyllä on pyhäinpäivä, jonka liturginen väri on joko punainen tai valkoinen. Pyhäinpäivänä muistellaan kristittyjä marttyyreitä, eli uskonsa vuoksi kuolleita, sekä sitten niitä meidän rakkaitamme, jotka ovat jo kuolleet, eli uskossa poisnukkuneita ihmisiä. Kirkkovuosi loppuu tuomiosunnuntaihin tai Kristuksen kuninkuuden sunnuntaihin, joka muistuttaa meitä siitä, että aika on kerran alkanut ja aika tulee kerran päättymään. Kun aika päättyy, Kristus hallitsee kuninkaana. Täältä se kirkkovuosi kaiken kaikkiaan se kokonaisuudessaan näyttää.